Tervehdys muutkin kurjat. Tässä ollaan pikku flunssassa oltu ja nyt on aika alkaa flunssan tappajaisiin. Otamme kaapista mukiin. Ja katsotaan, että on oikea muki. Kyllä, täältä löytyy oikea muki. Maanantaina on valtuuston kokous, jossa päätetään siitä, että jatkaako halli tai ennakko- tai kannanotto valtuustolta, että jatkaako kylien kehittämissäätiön hallintoneuvosto. Ja minun mielestä se voi lakkauttaa. No, tämä muki kuitenkin. Sitten kuumaa vettä vedenkeittimestä. Ja mitäpäs muuta kuin rohkia 5/4. Lähtee se poka. Äsken käväsin saunassa, olisi melkein pitänyt sinne saunaan tehdä, mutta en ajatellut itteni myrkyttää. Noin semmonen pikkunen tärähys. Enemmän kuumaa vettä kuin tätä rohkia. Ja sitten päälle hunajata. Semmonen soppelimäärä. Ja lusiikka tietysti. Sekoitamme. Ja nautimme. Kyllä lähti.